Heikkinen. Heikkinen seuraa Heikkistä. Hyvin Heikkinen tilanteen hallitsee. Nyt on Heikkisellä aikaa katsella mihin kiekko laittaa, mutta se aika loppuu siihen kun Kojo painaa perään ja sitten lähtee Ilkka Heikkinen 2-minuuttisella. Hieman turhautuu ja antaa siellä vauhtia sitten vielä Jonathan Tanukselle tilanteen jälkeen, kun Tanus käy hymyillen jonkinlaisia asioita ilmoittelemassa. Ja kuten näkyy, niin tuo ei juurikaan miellytä ja Heikkinen paiskoo nyt mailaansa Blekseihin ja paiskoo sen verran, että saa sitten käytösrangaistuksen. Myös Kojo lähtee istumaan 2-minuuttista, mutta nyt on Heikkinen kyllä todella raivona tästä tilanteesta. Painuu Ilkka Heikkinen pukukopin puolelle ja kyllähän tässä näkyy aivan selkeästi turhautuminen. Taululla 5-0 ja tästä kaikki saa halkunsa. Kojo liimaa siellä Heikkistä laitaan aikansa ja sen jälkeen Heikkinen pyyhkäisee Kojolta kypärän pois päästä. Ja nyt on TPS-aition edessä sitten keskustelut käynnissä.